Tää on sen ihmeisempi kuin viime vuonna kattu. Tässä olis saanut avispojat komeen autan tänne Prisman parkkipaikalle, olis varmaan mennyt samalla lailla lintassa. Viides kerta Kangasniemellä ja paras sijoitus tähän mennessä on toinen. Nyt yrittää sitä parantaa. Moottorin kanssa on ollut pari kisaa ongelmaa ja nyt se pitäisi toimia mahtavasti. Sinne vaan tulee sillä murokumpilla aika lujaa siellä. Sillä ei ole varmaan jarruja siinä autossa tänään, eikä muuta kuin vitospaihteen. Tero Saarin ja Lopin urheiluautoilijat, Pasi Tyrmän viimeinen urheiluautoilijat, Jonni Ruottonen, Mikko Niemelä, Leppään urheiluautoille, polku 240.